Suomenlahden tapahtumat nostivat esiin merenalaisen infran haavoittuvuuden. Voidaanko asialle tehdä jotain EU-tasolla? Ja onko Eurooppa turvassa ensi talvena? Tähän vastaa asiakysymyksen vieras, kokoomuksen kansanedustaja Aura Salla. Euroopan komissio julkaisee kuluvalla viikolla raportin EU:n laajenemisesta. Listalla on Länsi-Balkanin maita, Turkki, Ukraina, Moldova ja Georgia. Kokoomuksen kansanedustaja Aura Salla, kuinka realistisena pidät näiden maiden jäsenyyksiä tai esimerkiksi tällaista uutta laajaa laajenemiskierrosta? On erittäin tärkeää muistaa ja huomioida se, että Länsi-Balkanin maille, niin kuin muillekin EU:n lähialueen maille, on äärimmäisen tärkeää antaa selkeä viesti siitä, että mikä on polku Euroopan unionin jäseneksi. Jos me ei anneta sitä selkeää reittiä unionin jäseneksi, niin nämä maat helposti päätyvät yhä enemmän Venäjän syliin. Venäjä näkee tässä suuren propagandan levittämisen mahdollisuuden paikan, ja sitä se on tehnyt esimerkiksi Länsi-Balkanilla. Ja sen takia on tärkeää, että EU ei lupaile turhia, vaan antaa selkeät askeleet siihen, että millä tavalla näistä maista mahdollisesti joku päivä EU:n jäseniä voi tulla. Onko mahdollista, että laajeneminen toteutettaisiin jollain tavalla vaiheittain, että esimerkiksi tulevaisuudessa hakijamaille niin otettaisiin esimerkiksi jollekin sektorille mukaan? Tai, koska ongelmanahan on ollut tämä, että monilla on tullut ehkä sitä turhautumista, koska se prosessi on laahannut pitkään ja näin. Että onko, näetkö tällaisen mahdollisena tulevaisuudessa? Kun katsotaan vähän taaksepäin tätä viimeistä itälaajentumista, niin mun mielestä pitää oppia siitä, että näiden kaikkien hakijamaiden tulee täyttää täysimääräisesti sekä EU:n arvot että EU:n yhdessä sovitut säännöt, ennen kuin heistä tulee täysimääräisiä Euroopan unionin jäseniä. Mutta tämmöinen monitahtinen Euroopan unioni, missä esimerkiksi osa jäsenmaista on mukana Schengen-alueessa, osa jäsenmaista on mukana euroalueessa, tämähän on mahdollinen jo nyt, tai vaikkapa puolustusunionissa. Ja sen takia mun mielestä näille maille pitää antaa mahdollisuus semmoiseen niin sanottuun mahdolliseen kevytjäsenyyteen, mutta se usein sitten tarkoittaa pääsyä esimerkiksi Euroopan unionin sisämarkkinoille. Ja tässä me ei voida tietyistä standardeista joustaa, mitä tulee vaikka ruokaturvallisuuteen. Ja sen takia, kun nämä askeleet otetaan, niin pitää olla selvää, että mitkä yhdessä sovitut säännöt, arvot täytyy täyttää joka tapauksessa, vaikka tämmöinen niin sanottu kevyt jäsenyys jossain määrin mahdollista voisikin olla. Aivan. Pitäisikö Britannialle luoda jonkinlainen polku takaisin unioniin? Siellä ilmeisesti mielipideilmasto on ollut vähän muutoksessa ja Brexitia pidetään epäonnistuneena. Brexit on erittäin epäonnistunut ja siinä on myös varoittava esimerkki monille muille jäsenmaille. Mutta mitään tämmöistä kevyt polkua ei Britannia tuskin edes tarvitse. Hehän täyttävät Euroopan unionin arvot. He tietävät yhteiset säännöt ja uskon, että me Euroopan unionin jäsenmaat toivotamme heidät lämpimästi tervetulleeksi takaisin, jos näin päättävät. Jos miettii tätä viime vuosia, niin oliko Suomen EU-vaikuttaminen riittävän aktiivista viime hallituskaudella? Ja jos ei, niin miltä osin sitä nyt pitää jatkossa muuttaa? Semmoiset kaksi isoa asiaa, mitä Suomen EU-vaikuttamisessa on mennyt pitkään väärään suuntaan, on, että meiltä puuttuu selkeä strategia. Mitkä ovat ne meidän painopisteet, mihin me halutaan vaikuttaa? Ketkä ovat ne jäsenmaat, keiden kanssa me tätä tehdään? Ja mitä me sillä sitten tavoitellaan pitkällä aikavälillä? Ja yksi iso asia on se, että me tarvitaan ihmisiä, me tarvitaan poliitikkoja, ketkä tuntevat sen sisällön näissä EU-kysymyksissä samalla tavalla kuin meillä kansalliset poliitikot tuntevat sote-uudistuksen tai nämä kansalliset asiat. Ei riitä, että poliitikot puhuvat siitä, että tarvitaan toimivat sisämarkkinat tai tarvitaan digitaaliset sisämarkkinat, mutta ei tule yhtään konkreettista esitystä siitä, mitä se käytännössä tarkoittaa. Tai kun sieltä tulee asetusehdotus, niin ei osata sitä lähteä sitten korjaamaan Suomen ja suomalaisten hyväksi tai meidän yritystemme kilpailukykyä parantavaksi. Siksi me tarvitaan EU-vaikuttamiseen ihmisiä, kenellekä Euroopan unionissa vaikuttaminen ja EU-asiat on nimenomaan se ykkösasia eikä toissijainen asia. Aivan. Ja europarlamentin vaalit järjestetään tosiaan ensi vuoden kesäkuussa. Ja mitkä näet, että on ne suurimmat teemat, mitä tulee sitten lähivuosina nousemaan? Onko se Ukrainan sotaa, Kiinaa tai mitä tullaan käsittelemään EU-parlamentissa? Uskon, että isot teemat tulevat pyörimään
maailmanpolitiikan keskeisten turvallisuuspoliittisten kysymysten ympärille. Mikä on Euroopan unionin rooli tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa? Ja siihen kilpistyy sitten turvallisuuspolitiikka, sekä sisäinen että ulkoinen turvallisuus Euroopan unionissa. Laajentuminen tulee olemaan iso kysymys. Ja se, että me voidaan rakentaa kestävää kilpailukykyistä Euroopan unionia, me tarvitaan vahvaa taloutta. Ja talouskysymykset, sisämarkkinoiden toimiminen Euroopan unionin sisällä sekä kauppasuhteet Euroopan unionista ulospäin tulevat olemaan niitä isoja kysymyksiä. Sitten pitää raaputtaa pintaa syvemmälle ja kysyä, että mitkä on ne asetukset, mitkä tällä hetkellä tarvitaan ja mitä ei tarvita. Ja sitten kolmas teema on ehdottomasti ilmastokysymykset. Ja tämä on semmoinen, missä varmasti Suomi haluaa profiloitua monellakin eri tavalla. Aivan. Suomenlahdella on tutkittu kaasuputken ja tietoliikennekaapelien mahdollista sabotaasia, ja tämä on nostanut esiin vedenalaisen infran haavoittuvuuden. Onko tämä asia, jolle voidaan tehdä jotain EU-tasolla, vai onko enemmänkin kyse siitä, että NATO lisää laivapartiointia? Miten tämän kysymyksen näet? EU:ssahan on tämä uusi hybridityökalupakki, mikä tarkoittaa sitä, että jäsenmaat pystyy vaihtamaan tietoa entistä nopeammin tämän kaltaisissa tilanteissa. EU pystyy myös rahoittamaan vaikkapa uudelleenrakentamista, mutta myös sitten näihin tutkimuksiin tuomaan sitä lisäapua, mitä Suomi mahdollisesti kysyy tai tarvitsee. Ja tämä hybridityökalun tavoitteenahan on se, että me katsotaan turvallisuutta kokonaisuutena, ja Suomi on tässä lähtenyt myös sitten määrittelemään sitä omaa kriittistä infrastruktuuriaan, miten sitä pitää suojata, minkälaisia ennakkotoimia tehdä ja miten tämän kaltaisessa tilanteessa sitten toimitaan. Natolla on se sotilaallinen rooli, ja aina sanonkin tässä sen, että EU ei ole sotilasliitto, kaikki vallankäyttö ja voima on siellä Natolla, mutta sitten EU tukee omalla toiminnallaan vaikkapa tässä infrastruktuurikysymyksessä ja sen turvaamisessa sitten tätä Naton toimintaa. Onko Eurooppa valmis tulevaan talveen, jos miettii tätä Venäjän mahdollista toimintaa, ja ollaanko nyt paremmin varautuneita kuin esimerkiksi viime talvena? Eurooppa ei ole valmis tähän talveen niin kauan, kun Ukrainalle ei toimiteta enemmän aseistusta. Ukraina tarvitsee ammuksia, Ukraina tarvitsee tappavaa aseistusta, Ukraina tarvitsee myös tukea tällä hetkellä sotatoimiin enemmän kuin mitä Euroopan unioni tällä hetkellä sinne tuottaa. Ja tämä on sellainen asia, että meillä ei voida nukkua rauhassa öitä, jos me ei tueta Ukrainaa enemmän. Mitä tulee sitten energiaomavaraisuuteen, Euroopalla on parempi tilanne kuin mistä me lähdettiin, ja tämä on hyvä, että Euroopan unionin jäsenmaat on ottaneet tämän vakavasti. Mutta jos katsotaan vaikka Saksaa, vihreitä siirtymää, jos katsotaan monia Euroopan unionin jäsenmaita, niin edelleen ollaan liikaa kiinni fossiilisissa polttoaineissa, ja tässä meidän pitää toimia vieläkin nopeammin. Mutta jotta se voidaan oikeasti nukkua yöt rauhassa, se vaatii lisää apua Ukrainalta. Aivan. Aura Sallo, kiitos haastattelusta. Kiitoksia.